työriita 27.3.2018 8.53 työmarkkinat politiikka työelämä olet lukenut 0/5 maksutonta uutista 27.3.2018 8.53 työmarkkinat politiikka työelämä Suomen laivan päällystöliitto ry sekä Suomen varustamot ry saavuttivat tiistaina aamuyöllä neuvottelutuloksen sovittelun yhteydessä, jos molemmat osapuolet hyväksyvät neuvottelutuloksen, peruuntuu ulkomaan liikennettä koskeva työnseisaus, tiedottaa valtakunnan sovittelija. Osapuolten hallinnot tekevät lähipäivinä päätöksen neuvottelutuloksen hyväksymisestä. Työriidan sovittelu jatkuu valtakunnan sovittelija Minna Helteen johdolla tiistaina. Ulkomaanliikenteen uhkana on Suomen laivan päällystöliiton mahdollinen työnseisaus huhtikuun 6. päivä, mutta työtaistelutoimet perutaan, jos neuvottelutulos menee läpi. Asia ratkeaa keskiviikon aikana, olet lukenut 0/5 maksutonta uutta.